Kiinni. Seisinaali jää paikassa ja sitten myös huomioon. Kolmantena
terminaalipaikassa Lohtonen neljäntenä ja Vesinen laskee siinä viidentenä ja Vesinen on syömässä osassa ja Simonen on syömässä sieltä Savivainiolta, että Simonen nousee tuolla kardanimetoisella ykköspaikalle ja menossa A-finaaliin upeaa ja Vellinen on yrittämässä Toni Lohtosesta ohi ja sitten siellä yrittää myöskin numero 13 Janne Mykkänen ja ottaa kakkospaikan. Tässähän on nyt jännitys momenttia oikein viimeisen päälle niin sanotaan. C-finaali numero 13 Janne Mykkänen, C-finaali numero 4 Sami Mainio. Ja sitten toinen sijoitettiin otamme Toni Lohtonen, Jari Mykkänen, Pertti Strandman, Pani Vellinen ja Miika Pekkonen. Kolme kierrosta. Voittaja ja kakkonen pääsee tuonne C-finaalin taisteluun. Näin siellä kaikki kunnossa. Lähettejä siellä valmiina. Ja ylhäällä. Lippuja lähtää, sitten mennään. Vellinen lähtee jälleen kerran kerran. Vellinen lähtee Malinen on siellä sisällä. Mitä tekee siellä Mykkänen Jari? Jari Mykkänen hyvin kuviossa. Kuka hän näkee, että sisällä on rako auki ja ottaa ykköspaikan. Ottaa ykköspaikan. Eli Mykkänen Jari ykkösenä. Numero 4-1, Rauno Malinen siinä. Kakkospaikalla numero 3-3, Toni Luottonen. Kolmantena Pesisen Pasi tässä vaiheessa. Neljäntenä. Eli ykkönen kakkonen kiinni. Jatkopaikassa C-finaalin paikassa, kun siellä 8-2 myöskin parantelee pikkuisen Atemian. Mika Pekkonen tuo sijoitukaan sitä. Yhteinen kakkospaikalla ollut kaveri, kun ruutulippu ei ollut ja meneikö Pellisen rinnalle siellä, missä hän sieltä nyt löysi Miika Pekkonen, Jorosten kaveri AJT Piatila sitten tuollaista mukavaa kuppia. Bye-bye.
matkaa tuossa keskialueella, mutta siellä haukka joutuu mennään määräinen kautta. Kolmantena Pieniäinen, neljäntenä Kauppinen, viidentenä Raaperi, kuudentena ja sitten Simonen, seitsemän kiertovainen taviikkaarissa joudut kylmällä tuonne joudulle on toistavin pihaa. Kolmantena 33, Jonna Ohtonen, kumman urheiluauto ja CB Kuplan merkka 7. Maki Hänninen, kodeminen moottorikirjo kautta urheiluautolla, Snatcher Racing, BB Norjassa 59. Nikka Joosse, moottorikirjo pois. Tämä on kova lähtö, erittäin kova lähtö, niin kuin varmasti hetken päästä näette. Lähtöä on viimeisenä. Jokkissa taitaa muuten pikkuhiljaa olla jo tästä nuorten luokasta nousemassa yleiseen luokkaan. Hakunisen Janne, Suomen poliisien autourheilun kierron alueella, nuorilainen vakaveri ottaa tuon kakkospaikan. Tosiaan tuon Pasi taitaa pikkuhiljaa ruveta olemaan siinä jäänteessä. Hän nousee tuolle yleiseen luokkaan nuorten luokassa. Hän pääsee nimittäin 15-16-17 ja otetaan 18-vuotiaan kaveritkin ajelemaan, kun Ohtonen Jonna yrittää sieltä ovittaa tuota hämäläisen arsia. Ei pääse kuitenkaan vielä nousemaan. Jonna on muuten erittäin kova huun tuolla korjaa kaiken kasvollisten joukossa. Eli Jonna on kyllä sellainen tyttö, joka näyttää närinä perustuneille kaverille. On siellä 105.7 pyöräyttää 105.7 Arki Hämäläinen Mikkelin urheiluautoon ja tottaa kyllä aika lailla rajunäköiset kuviot tuossa todella tuo 17-vuotiaan opiskelija Mikkelistä. Muutamalla kuljetus Hämäläinen korjaamaan SSP Maris Vianor häistä ja Mervi noita hänen yhteistyökumppaneita. Kaveri on hakemassa lisää menestystä ja melkoinen piruetti tuossa tuli, mutta no turvavarusteet autossa sen verran mahtavat, että siinä ei pääse kuitenkaan sen kummemmin käymään. Kun Hänninen Pasi siellä tulee ykkösenä, Pasi Hänninen oli mutta sitten täällä nuorten viitonen muun muassa on ykköspaikalla siellä. 4-8 oli siinä kakkosena ja viime vuoden kuutonen. Kuuntelen Janne Hakulinen Spauk, eli Suomen poliisien autourheilukerho Valvolain Ford, Ruonen keskikarjan urheiluauto ja juhlapalvelu Pia. Kaudan jälkeenhän auto menee urheiluauto lähtöä Skoodasta 51. Antti-Pekka Liikanen, Hirvesalmen autourheilijan parkesti 500-51. Henri Nikka, Jorosten moottorikerho Ford, Eskolta numero 22, Henri Lehtonen, Tanssun urheiluautolla, Tatemuseo Amazon ja numero 88, Matti Karkunen, Suomen Jon urheiluautolla, tavoittelee Ford. Se näyttäisi kuitenkin siltä, että Henri Nikka, kun sieltä puuttuu tuon Escortilla, Henri on pois, eli Henri Nikka ei pääse mukaan, niin kun lähtää ja jää kuuli kuljettajaa tyttöjen puolelle meni siellä. Jonnahan oli kolmonen tuolla täällä Suomen Joulakarneva oli Jokkisessa tuossa kesällä kuulemassa äänettiin ja silloinhan täällä oli väkeä pilvitti. Me nytkin on hyvin teitä hyvät katsojat. Kunnes siellä muuten 160 varastelee asemia, Mika Lyytikäinen Rantasalmen urheiluautolle sitten Skoodan kuljettaja ottaa sieltä ykköspaikan, jättää siinä Jonna Ohtosen tuonne kakkospaikalle. No, mikä on tuo tilanne joka tapauksessa? Paikalla ja tietoja ei tuossa löydykään, kun sinne lasketaan kyllä todella rajusti todellaan tuonne jälkeiseen kanteeseen. Eli näistä nuorten kahdesta keräilyä lähdystä ykkönen, kakkonen ainoastaan jatkoon. Ja tosiaan Jonna oli viime vuonna viime kisassa täällä tuossa Karjalan Jokisessa. Kolmonen tuolten luokassa, että tytöllä menestyksiä ihan mukavasti ja niitä menestyksiä kyllä jo oikein muistan, niin hänellä myöskin muista kisoista tuossa tietoja. Jonnasta, Jonna on opiskelija Sotkamosta, vanhemmat ja velipoika yhteistyökumppaneita hänellä M-saaren voittaja, Lapinlahden voittaja, Kolmonen ja Kolmonen, täällä Kolmonen, 160
velokierro valvoaan koulun. Numero 75, Tekkonen tuonne Jouluneuvontolan tiekoneen. VV-stä 55, Pulkkinen tuonne Jouluneuvontolan kohta hyvä VV. Kukkonen numero 33, Jona Ohtonen, Kukko Jouluneuvontolan VV Kukkola. Pulkkinen Tomi, vastuun uutinen hapullinen Tekkonen Pulkkinen ja Jona Ohtonen siellä ulkona. Niin kuin rakastaa ja näin on rakastaa. Viiltä vaille, ettei Jonna tee temppuja, mutta nyt siellä
saatetaan kutua jo liputettu esteeseenkin, eli näin siellä nyt numero 27. Se jatko tosi kautena tuonne Taivaalan jälkeen kaanteeseen, oli kiertämässä ulkoa Hännisen rinnalle, mutta sitten tuli noutaja, eli pieni pyörähdys, ja siinä nyt sitten vielä tahattomasti toki numero 42. Joko sitten kutunan tarvitsee. Thank you.